Tervetuloa te... Ei kun sinä tässä vaan olitkin. No voi helvetti. Kuulepa, nyt se olisi oikein sisun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä H-kaupan mainoksia tuonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivan palakkoon. Ei muuta kuin käyt puottamassa vaan jokaisen laatikon yhden mainoksen, niin sillähän se siitä sitten. Miltäs kuulostaa? Mitä se on?